No aika huikea, että kun sai mahdollisuuden päästä edustamaan AC Oulua tällaiseen isompaan sarjaan. No tuon Suomen Cupin jälkeen tiputtiin, niin oli vähän haikea fiilis, mutta sitten tuli sähköpostiin ilmoitus, että olisi kiinnostusta. Niin vastasin sitten tietysti isolla kiinnostuksella siihen ja sain paikan. Pääsin näytöaikaturnauksessa sinne 8 parhaan joukkoon, mutta silloin ei saanut paikkaa vielä. Suomen Cupin peleissä ehkä vähän alisuoriudu, mutta ehkä ne näytöt on tullut enemmän noissa muissa turnauksissa. Kyllä mä melkein kaikki EU-futisliiga-ottelut katoin. Ihan vaan suurella kiinnostuksella katoin, miten Suomessa pelataan. Joka kerta kun katoin, sinne haluaisi päästä pelaamaan. No, Liban on tosi hyvä hyökkäämään, tekee maaleja. Sitä vastaan on vaikea puolustaa. Ja muissakin peleissä on nähnyt, että on tehnyt paljon maaleja. Mä uskon, että meidän tiimi on tarpeeksi hyvä haastaa ihan jokaisen joukkueen ja pääsee pitkälle. No, pelannut näitä turnauksia, mitä on ollut. Ja Weekend Leaguea tosi paljon pelannut. Ja sitä kautta harjoitellut vankkoja paremmaksi pelaaksi. No jonkun verran on paineita, kyllä haluaa tietysti näyttää joukkueelle, että on oikein pelaaja valinnut. Saada sitten tieto tonne korkeammalle. No varmaan pudotuspeleihin ainakin päästään. Katsotaan sitten mitä siellä käy. Joka pelissä pitää näyttää, että taso riittää. Ja ei saa antaa maalien niin kuin kääntää peliä. Pitää keskittyä koko ajan. Olen pelannut melkein kaikkia vastaan, joskus ainakin. Saanut tuloksia aika hyvinkin, parhaitakin vastaan. Kyllä mä aika monen pelin tyyliin, mutta jotkut on vielä vähän kysymysmerkkeitä. Joo, kyllä mä uskon, että aika moni on laittanut meidät niinku sarja alapäähän, mutta pystytään varmaan yllättämään aika moni. Parhaat on varmaan ainakin Krompe, kai. Sitten mitä näin noissa turnauksissa, niin varmaan J-Tasku ja Masatialo on kovilla tällä kaudella. We'll be right back.